vettä sataa, kun... Niin mitä? Sataa, joo. Ja... So Albino Umpalumpa tässä, moro. Mun piti sanoa tossa alussa itseasiassa teille jo, että mulla on uusi kamera. Toisin sanoen koitetaan duunaa erilaisia juttuja ja katsotaan, että miten tää uusi kamera soveltuu näihin. Ostin tämän kameran oikeastaan sen takia, että ollaan lähes reissuun ensi viikolla. Mä kerron siitä teille toisella videolla vähän enemmän. Mutta järkkäri on sinänsä vähän kömpelö tommosissa reissujutuissa ja muutenkin tämmösten My Day-tyyppisten videoiden kuvaamisessa. Ja mä oon nyt innostunut kuvaamaan näitä My Day-juttuja paljon enemmän. Ja itse asiassa joku ehdotti mulle yhdessä vaiheessa, että mä rupesin tekemään jonkunnäköistä daily-vlogia. Ja mä mietin ja mä harkitsin sitä tosi pitkään ja hartaasti, ja mä en oo vielä päässyt lopputulokseen. Se voisi olla ihan siisti kokeilla vaikka joku viikkokin silleen, että no okei, viikko on aika perus, mutta joku kuukausi vaikka silleen, että sul tulis joka päivä joku video. Nyt pitäis miettiä, että mitä me tehdään, millä me saatais testattua esimerkiksi tätä kuvanvakaussysteemiä ja tämmösiä juttuja, missä järkkäri suoriutuu ehkä huonommin kuin tää kamera tällä hetkellä. Ei hitto joo, nyt mä keksin oikeesti. Mulla on mielessä nyt tosi hyvä mesta, mihin me lähdetään testaa tätä. Katsokaa tää. Meni suunnitelmat nyt kyllä ihan uusiksi, koska mä ajattelin, että mä olisin tullut Särkänniemeen kokeilemaan muutaman laitteen tälleen ihan extemporee ja ottanut kameraa niihin messiin. Mä kysyin, että milloin Särkänniemi aukeaa, et eikö se ole auki jo? Niin viikonloppuisin on kuulemma tällä hetkellä vaan auki ja toukokuun puolella aukeaa sitten kokonaan. Huhuu, miettikää kun tossa ei ole lasi. Ja sä nojaat tässä näin, oh shit. Nää on ihan älyttömät nämä maisemat. 124 metriä. Mä en tiedä pääseekö Suomesta tätä korkeammalle. Ei taida päästä. Oikeastaan myös piti kysyä just teiltä ehkä sitä, että mitä mieltä te olisitte tämmöisestä daily vlog jutusta? Että jos mä oikeesti kokeilisin jonkun vaikka, sanotaan että 2 viikkoa, tekisin semmoista niin kuin daily vlogia, että mä oikeesti joka päivä tekisin jonkun videon. Ei niinku mitään semmoista, että joka päivä olisi joku haaste, ei mitään semmoista joulukalenterisysteemiä, vaan just semmoista, että te pääsisitte periaatteessa askeleen lähemmäs mun oikeasti arkea, joka on vitun tylsää välillä. Mut just se on se pointti ehkä. Mä kelasin, että mä menen nyt käymään superparkissa, kun se on tässä Särkänniemen yhteydessä. Mun pituuskompleksi on ohi. Se on oikeasti ohi. Siis mä löysin kerrankin jonkun NS-oven, mistä mä en mahu kävelee. Kattokaa! Ei vaan mahu. Joutuu kumartumaan. Mä oon tässä nyt oikeesti 2 kuukautta miettinyt, että miten Miku sai kortin, mut... Niin kuin moni varmaan voisi olettaa ja luulla, niin kyseessä ei ollut minkäännäköinen maksettu yhteistyö ihan omasta tahdosta. Ois kyllä voinut olla, en sitä kiellä. Mä itseasiassa juttelinkin tossa ton mestan, oliko se joku markkinointijohtaja tai jotain. Voi olla, että ehkä kehitetään jossain vaiheessa jotain. Ei, en, niin kuin sitä en todellakaan kiellä, mutta tällä kertaa ei ollut. Lähinnä ehkä nyt yritin keksiä vaan jotain täytettä tähän päivään, koska jos mä olisin vaan ollut himas tälleen, ei mulla olisi kamera, kattokaa. Niin, kuka sitä olisi jaksanut kattoo? Mä sain jo periaatteessa sanottavani sanottua jo yhdessä lauseessa tässä videossa, mitä mieltä te olisitte, jos mä tekisin jonkun 2 viikon daily vlog jutun. Moni varmaan nyt miettii, että no miksi et sä vaan tee? Miksi sä kysyt sitä? Niin se on vaan ehkä se, että mä arvostan jotenkin niin paljon teidän mielipidettä näihin videojuttuihin. Mutta nyt ollaan kokeiltu tätä kameraa tarpeeksi. Tää on siis Canonin G7X Mark II. Ja mä en osaa vielä sanoa, että millaista on jälki ja kuvan laatu ja kaikki tämmönen, mutta se nähdään, kun mä oon saanut muokattua tän. Ja teille se on jo selvinnyt, kun te oot tähän vaiheeseen päässyt tätä videoa katsellessa.
olin tossa siis vielä sanomassa hississä, että mulla ei ole tähän videoon oikeastaan enää mitään muuta sanottavaa. Pistäkää kommenttia alas, että onks kameran jälki parempaa vai huonompaa kuin ennen. Mä oon ainakin tosi hypeissä itse, saadaan reissusta tosi hyvää videoa. Reissusta mä kerron myöhemmin. Mut hei, nyt se on ensi video, se on siihen asti, moro!